Haluneni olla kuin Jay-Z, mut jälkikäteen tajus se ei meni. Koitin voittaa kaikki muut ilman treeniä, mut tuli tää juttu ei se meni. Eikä mennyt, kaiketi oppinut lisää. Moraalisankariks matkima lisää. Niin kuin mun pitää tai piti ja niistä jos turhakke poisti ja kaikki niin mikä on mikä jos vaikeimmat asiat on mutella. Saanko mä saatana udella. Tässä näin ja nyt tiedottomassa tilas, nälkä kun sudella, silmät kiinni, silmät saves, soita 118, jossa sankari kateis vai jonko. Onko mun onnelle takaus hän perratun laina, hetkellis vapaus ja lataus, rekillä taaksepäin lakaus ja miettä sitaateista toispa jo vapaus. Vapaudesta haaveet on köyhemmän aatteet, paskan on muistot ja paskaa muistot. Toivoton pelkästään hyvä ja toivoton se, joka ei määritä pyhää. Riittämätön, olla kiittämätön, ei vaan katso itseä kauan peilistä. Miettii et näyttääkö ihmiseltä vai näyttääkö joltain teiniltä. Olla finnin naamanen, paskaa puskeva, edelleenkin vaan alaspäin kulkeva. Maha kasvaa eikä tunnu edes hyvältä, mun elämä on syvältä. En oo vaan silti jaksanut vetää ranteita auki enää moneen viikkoon. Sanon teille nyt tässä kohtaa kiitos se kuitti, mä lähden liitoon. Lentänyt siitä asti kun opein tietämään mitä kannattaa käyttää. Miltä ne huumeet näyttää ja mikä nyt maistuu parhaimmalle. Vai maistuuko mikä, tuntuuko mikä niin kovikaan aidolta enää. Oon vaan miettinyt, et miten pitäis tehdä, ettei vaan olis enää rauhaton. Mä oon kauan vaan makaillut, kuunnellut vaan Shakira plattoi. Ja miettinyt, mikä vittu on vialla. Miehes, muistis, naamas, elintavois, yhteiskunnassa. Elämässä. Muistio täyttyy on aikani, päihtyy kun muistio täyttyy on aikani. Mitä vittu väli, mitä kaikesta se pitetä, koska aito oikein sä tietää mitä pitää vetää. Ja tietää mitä tehdä, tietää mihin mennään. Tilanteessa mukaan tuet tekee mitä tehdä. No tilanne vaati älä please olla laati, kun tiedä mistä puhutaan niin pidä suus laakin. Kokeilikin kerran niin ettei enää löydä vertaista. Verta vaille jäänyt alle vaiken elämänsä valinnan vaikeus syylä vai känsä. Hairahdukset kommentoitiin jättää kysymyksen laini. Jää 2 vaihtoehtoista tietä, elämä tai aine. Älä Wednesday, mut mä en näytä mikä oli edelleenkin sen motherfucking Wednesday. Mut nyt on niin vitu kova flow päällä, en todellakaan saatana jäässä. Mun Red Bull Infinity mun säässä, mut mä tiedän todellakin pitäis erottaa vitu erosin kiinneilleen. Mut ei silloin enää mitä vitu väli. Mietivät sillais miten tää homma nyt meni tai miten se pitikään mennä. Satana ylhäällä korkealla lennään, kolisivuoro tulee kohta. Kaikki sitä mennä postailee odotelle saaneet mitä vittu tulee tapahtumaan. Tapahtu noin. Mein ei siis todellakaan mitä vitu väli, todellakaan mitä nytkin syljänä lauan ja näytän ne miten tää nyt satana on vaan niin vitu hienoa. Katso kun tää vitu jäbä osaa soittaa vaikka pianoa. Sille joo väliin mitä mä suustani syljen vitun nopea viitti. Mun vittu kiittit ja kuittit ja kasvat mulle nyt takaisin. Madon vitu pakasi paskaksi itsesi meni vakatomatoni. Sami keikka oli vitun jees kunnes Nikke Ankara tulee. Skeitatte lavalle sisään ja kato et saatana näytä mun isältä Toni. Vitun Sami on niin nolo et voit sano sitä jopa mun vitu panikseni. Fani vitu meni mutta ei väli koska tää vitu jäbä todellakin vitu rapana. Tää miten tää kuuluu mennä. No tuplaus laitosta. Yeah. Freestyle Wednesday.
Nyt syljetään. Joo. Palasin hengissä kun palasin kengistä ilman mun kenkiä takaisin maan päällä. Mitä ne koittaa nyt selventää, mun pää ei pysy selvänä. Mä vaan tuli eittämään joku vitu tappoversio. Tapoi sun mutsiin, tapoi sun faija, tapoi sun kissa ja tammoi sun mummos koira. Miksi ne koitava sanoa ääneen, mitä ne koittava tehdä ja käy kenellään. Ne pysty vaan pysymään tällä levelillä kauaa enää. Onne antaa niiden mennä aivan vittu yli. Mä tulin vetää hyviä ja mä huutelenkin pitkin kyli. Joten jos sä vaan pystyt edes jotenkin sisästämään tämä, voit sä lisätä vähän, tehdä lisää volaa. Älä laske sitä kuha, nappaa kolaa, nappaa kova vitu mola. Ova vitu Ricky Martin, kun mä vedän livilla ida lokaa. Mitä tuumii, tuu pelastaa mut, voitelee mun ruumis. Tulin paikalle kun haaskan linnut, mitä sä vingut? Lähti ilmasta pihalle kun vingut. Sinne tänne vähän vaan sojottaa, tietää aina keskemmäisen sormella kun osoittaa. Vittumainen mulkvisti vastas, mut tiesi että se oli edelleen minä plus 22. Ei oo ikä enää numerointa lainkaan, saa vittu huoria kun itteänsä haippaa. Mut ei Markalla ole väliä, mä oon se poika jota kukaan ei yhtään pysty käsittää. Vivalla Vegasis, elämäni sekasin, ne sanoo et oot separi. Syntyy vaan kuhmua vaille päätä, ne kattoo mua, ne tietää et on kuningas näätä. Boris Pilleri, jumalaton hilleri, Michael Jackson teki itsari ja sit thrilleri. Mitä pystyt valittaa tai kääntää, mulle ihan nyt sama, säätää. Miten ottaa ja antaa, saman aikaan laikain vaivamatta maksamatta lainaa. Onko oikeutta säätää, jos oma tunnon tuska kieltää näkemästä päivää, jonka mukana tukalat olot ois vietetty pois. Ei korruttomuut, ei tiedostus tiedottomuudesta sois. Miten oppia säästää, kuinka köyhän miehen taakan voisi rikkaaksi kääntää. Onko luvassa häitä, vai onko alkuperän alusperä ilmaisusta riippumatta päästä? Ois helpompi aivonsi helpomman päästä, miettimät seurauksia olla vain jäässä. Ehdoitta ehdoton riippumat säästää. Shit. Turvaten mielensä aidoilla sanoet satanen, jotka ei paineesta huolimat ikinä hajo. Vain yhdellä oikealla tavalla, positiolla halul ja elämän tajul. On kai helpompi olla täys tyhjä nolla yli puukkauksen orja. Loputtomuuden pois mielestään viedä, paikan jonnet saa ketään ikinä viedä. Simin jonnekin, miss sun sielus on lähellä mieltäs.